Joo, tästä lähti toi vaurioituneet oksat, ylipitkät oksat, tehtiin turvallisemmaksi käydä niin kuin puutarhu, niin olisi se perheenjäsen tai kuka vaan, niin tästä oksiston leikkaaminen, ja tää on helpompi nyt myös tää suojaukset tehdä, eikä alaoksat houkuttele peuroja tähän kohdalle. Ja tästä poistettiin täältä ylhäältä tämmönen kilpalatva, ja toi lähti, ja tässä on nyt tehty semmonen se noin 3 venyvällä käsitteellä, eli tälle puulle nyt ei tehdä enempää, mutta sanotaan, että vuoden päästä juhannuksena tai sitten miltä syksyllä näyttää, niin noita voisi latvustoja sitten vielä erikseen lyhennellä 3, mutta nyt tänä keväänä ei yhtään enempää. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelut@gmail.com ja aina edetään käteisellä kohteessa ja kotitalousvähennyskuitti tilaus sähköpostiin. Se on moro, jatketaan hommia.